nimi on Janna ja mä oon saanut tästä koulutuksesta tosi ison avun muutosprosessille. Musta tuntuu, että mä en olisi päässyt näin pitkälle ilman tätä tukea, tätä vertaistukea, mutta toisaalta myös sitä voimaa, joka puskee eteenpäin niiden muutosten äärelle ja saanut semmoisen perustavanlaatuisen pohjan muuttaa ja nauttia siitä muutoksesta ja myös oikeasti mennä eteenpäin niihin asioihin, mitä oikeasti haluaa elämälle ja sitten ymmärtää, että ne on jo tässä, niitä voi saavuttaa elämässä ja sitten kun niitä saavuttaa, niin se tuntuu tuplasti isommalta, merkityksellisemmältä asialta. Siis parasta on ehdottomasti nämä ihmiset. Tää energia ja tää fiilis, mikä täällä on, kun me tavataan, on jotain sellaista, mitä ei pysty sanoilla kuvata. Ja joka kerta, kun me tullaan tänne, niin musta tuntuu siltä, kun mä olisin tullut kotiin mun omanlaisten ihmisten ympärille, jotka on toki jokainen erilaisia, jokaiselta voi oppia jotain uutta. Mutta enemmänkin se, että on jotenkin tosi hyväksytty siinä, missä itse on ja saa aina apua ja sparrailua ja saa semmoisen rakkaudellisen tuen. Koulutus on muuttanut mun koko uran. Se on tuonut mulle semmoisten asioiden äärelle, että mitkä oikeastaan on ne mun arvot, mitä työtä mä haluan tehdä ja miksi mä haluan tehdä. Eli se on oikeastaan luonut koko mun uran perustan uusiksi, mutta se myös näkyy mun elämässä. Se näkyy niin syvästi, että mä en oikeastaan osaa sitä edes sanoa. Mä luulen, että tää on tietynlaisen isomman muutoksen alku. Mun henkilökohtaisessa elämässä tää koko koulutus on tehnyt sen, että mun hyvinvointi on noussut seuraavalle levelille. Mä osaan asettaa rajoja, mä osaan pistää itteni ensin ja sitten semmonen läsnäolo, mikä aina on haikailu sen perään, mutta ei osannut viedä sitä käytäntöön, niin nyt on semmonen tietynlainen vaatimustaso, mikä on siihen omaan hyvinvointiin. Sitä ei pidä suorittaa, ei tarvii olla mitään, mutta jotenkin se perustavanlaatuinen läsnäolo ja semmonen rakkaus niin osaa tuoda sen siihen omaan arkeensa ja siihen perhe-elämään. Mä kuvailisin tätä tyyliä sellaiseksi hyvin herätteleväksi. Et tietyllä tavalla haastetaan just niiden asioiden äärelle, mikä itsellä on menossa. Jostain syystä se tuntuu siltä, että ikään kuin se koko koulutus olisi suunnattu just mulle ja just mun niihin haavoihin ja uskomuksiin ja esteisiin ja triggereihin, jotka tietyllä lailla lempeästi pakottaa niiden asioiden äärelle, jolloin sitten kun niihin saa myös niitä oikeita työkaluja, niin saa niitä purattua ja ikään kuin vahingossa huomaa, että se asia on helpompi, kun on helpompi olla. Tietyt asiat tai tämmöiset oirehtimiset ei enää näykään siinä elämässä, jolloin alkaa tulla uutta siihen elämään. Niin se on tosi henkilökohtainen, vaikka me ollaankin tässä isossa porukassa, niin se tuntuu tosi henkilökohtaiselta. Työkalut, mitä mä oon saanut tästä koulutuksesta, on just se, että mikä on mun menestymisen tiellä, mikä voi olla mun hyvinvoinnin tiellä ja sitten se itse kuuntelu siinä, että hetkinen, että miksi mä teen tätä asiaa, miksi mä toivon tätä asiaa tai miksi mä havittelen jotain asiaa, lähteekö se musta vai onko se joku ulkopuolinen asia, eli mä osaan kääntää mun katseen mun itteen ja pysähtyä niiden mun ajatusten, mun tekojen ja niiden mietteiden äärelle. Et jos esimerkiksi tulee tunteita, mulla on työkaluja käsitellä niitä, jos mulla tulee muitakin, mitä tahansa sellaisia mieleen, mitkä mua hidastaisi tai estäisi, niin mulla on konkreettisia työkaluja, niin kuin hengitysharjoituksia, mielikuvaharjoituksia, kehollisia harjoituksia, sitten myös se, että ymmärtää sen, että tällaisiakin on, no mistä mä voin hakea niitä lisää, voisinko mä mikä tuntuu omalta, mitä mä tänään tarviin, mitä mä tähän haasteeseen tarviin, että jotenkin se on sellaista tosi spesifiä. Mä haluan sanoa sellaiselle ihmiselle, joka miettii vielä, että lähtisikö tähän, että jos tää tuntuu
semmoiselta, että sä et oikeastaan saa siltä asialta rauhaa. Sä mietit sitä vielä niinku senkin jälkeen, kun sä oot tutustunut tähän aiheeseen, niin se voi olla jo merkki siitä, että sun sydän kaipaa jotain tällaista ja sus on sitä rohkeutta ja potentiaalia lähteä muuttaa sitä sun omaa hyvinvointia ja sitä sun urapolkua tai sun elämää tiettyyn suuntaan. Niin mä uskon siihen, että jos et sä saa siitä rauhaa tai jos se resonoi tai tulee sellaisia tunteita, että vitsi tää voisi olla mun juttu, niin se luultavasti on sitä ja kannattaa uskoa itteensä. Kannattaa olla itsensä puolella. Jos se on se, mitä sä kaipaat, niin ei sitä ainakaan odottaa kannata jäädä, koska kyllähän ihminen, miten sen sanois, voi paeta sellaisia asioita, mitkä olisi hyväksi itselle, mutta sillä on aina hintansa. Siis nyt tuntuu ihan uskomattomalta. Samaan aikaan tosi itsevarma ja sellainen olo, että nyt mä oon saanut jotain sellaista, mitä mulla on helppo lähteä tästä viemään eteenpäin. Samaan aikaan tuntuu tosi haikealta, koska ei todellakaan ole valmis vielä luopua tästä. Mutta sitten samaan aikaan tuntuu myös siltä, että on tietty semmonen käännekohta elämässä, että nyt näillä voimavaroilla, näillä opeilla, mitä mä oon saanut, niin näillä mulla on tosi hyvä ponnistaa ja sitten jotenkin tajuta se, että tää ei ole tässä, nämä ihmiset on tullut jäädäkseen, tää koko koulutus on tuonut mulle uuden ystäväpiirin ja ihmisiä, kehen mä voin tukeutua ja ne ei ole lähdössä mihinkään. Niin ehkä päällimmäisen tunne on järjetön kiitollisuus. Kiitos.